niin, tervetuloa tähän live-lähetyksen inserttiin. Eli kuten tästä kuvasta ehkä voitte nähdä, me olemme täällä vähän tien päällä. Mä oon tässä Matin kanssa, ollaan tosiaan autossa ja olemme matkalla siihen paikkaan, siihen maagiseen paikkaan, josta nämä kaikki juustolaatikot ovat peräisin. Ja tyhmempikin voi tästä jo arvata, että niin kun olemme menossa tähän niin kun bisnesasioille, eli hakemaan tietysti lisää laatikoita. Mutta hei, meillä on tässä about 10 kilsaa on tuohon huittisiin matkaan, josta me sitten käännytään, joten niin kun tässähän voidaan turistaa jotain täyteen puhetta tähän inserttiin. Joo, tosiaan tässä on Matti ja Matti on nyt tässä kuskina. Ei sillä, kyllä mäkin osaan ajaa, mutta niin kuin se on mukavampi tällä, että saa kaverin mukaan hakee laatikon. Nämä on tärkeitä kuskihommia nää. Niin, kyllä. Sä olet mun kanssa edellisellä kerralla, kahdella kerralla on ollut vissiin. Joo. Ollaan haettu ja se oli se ihan eka kerta. Muistatko, koska se oli? No siitä on kyllä varmaan, olisiko 3 vuotta aikaa, niin. Ainakin 3 vuotta aikaa. Silloin peräkärry, niin se keissi. Joo, meillä oli peräkärry ja mun mielestä silloin me haettiin, olisiko se olla 70 laatikkoa? Joo, se oli ihan hirveä määrä. Joo, että se oli se ihan ensimmäinen, tiedätkö, se oli se season 2 video unboxerista mun mielestä. Muistako paluumatkalla, niin meinas joku kaunistuvasta meidän eteen? Tai niin, taisi ollakin, joo. Just niin, kun meni ohi autosta, niin tuli tosi lähellä, ettei osu siihen peräkärryyn. Niin, mieti, jos mä oltais kuoltu, niin maailma olisi missannut todennäköisesti kaikki nämä unboxer-videot. Että todennäköisesti nämä videot olisi varmaan heitetty vaan roskiin ja sitten ne, tiedätkö, sitä ei olisi ikinä, kukaan ei olisi ikinä niillä tehnyt mitään. Ja kenties siis niin kuin tässä, niin kuin, kun me elämme tämmöisessä kvanttiuniversumissa, niin tämmöinenkin vaihtoehto-universumi löytyy, missä näin kävi. Kyllä. Sitten, että todennäköisesti siellä on käyty ja sitten jo ydinsotaa ja muutakin tämmöistä vakavampaa seuraamusta on tapahtunut. Kyllä nämä unboxerithan on siis niin iso elementti maailmanrauhan ylläpitämisessä. Saakeli, se on kyllä niin kuin, on vaharasti kyllä ja se on unboxer. Mutta hei, siis paitsi että sä oot auttanut mua hakemaan näitä laatikoita, niin sä oot myös auttanut mua katsomaan näitä videoita. Että haluaisitko sä kertoa jotain sun suosikki, tai siis miten sä kattelet, niin kun sä tykkäät katsella VHS-elokuvia. Joo, kyllä, ehdottomasti joo. Mä en ole mikään leffakeräilijä, mä en ole ikinä keräillyt leffoja sinänsä, niin kun mä oon enemmän sellainen leffalainailija. Joo, kyllä. Mutta kun Ville on digitoinut näitä, niin se on tosiaan, mä oon tuonut sille tyhjää kovalevyä ja se on sitten tehnyt varmuuskopiot sinne ja mulla on sitten itsellä sellainen mediasoitin, millä mä oon niitä pyöritellyt ja kyllä mä niin kuin harva se ilta jonkun VHS sieltä pyöritän. Kerro vähän sun mediasoittimesta, minkälainen sinne olikaan? Joo, siis mä oon Raspberry Pille tehnyt semmoisen, taikka niin kuin ladannut sen XBMC-mediasoittimen, mitä ohjataan puhelimella sitten. Joo. Sinne saa. Se sitten niin kuin skreippaa kaikki VHS, että mä oon pistänyt kaikki nämä suomenkieliset kotelokannet sinne niin kuin näkeviin, niin mulla on sellainen kirjasto puhelimessa. Missä näkyy leffan kannet ihan niin kuin selaisfilmihyllyä ja se on mun mielestä tosi hieno. Joo. Ja se on niin kuin tärkeä osa sitä, että saa niin kuin selailla niitä leffan kansioita. Joo. Ja sitten tosiaan niin, niitä on kiva katsoa, että monet näistä tämmöisistä vähän niin kuin elitistisimmistä niin kuin leffakavereista, mitä mulla nyt jossain on, en siis sano, että sä oot välttämättä, mutta mulla joitain semmosia on, niin ne aina väittää, että hei, se on niinku 5 minuuttia leikattu se leffa ja siinä on ihan paska kuva, miksi sä katot sen VHS? Mä sitä, hei, näin mä oon sen kattonut joskus nuorena, niin kyllä mä pystyn sen katsoa vielä nykyäänkin sillä lailla. Joo, palataan tuohon kohta, mutta joo. Niin kun, joo, eli sä kattelit tämän Raspberry Pillä ja telkkarin kautta. Tykin kautta. Joo, tosiaan niin. Ja sitten sulla on niinku, onko sulla kovalevy siinä? Joo. Montako kovalevyä sulla on? No mulla on nyt 2 2 teran kovalevyä ja 1 1 teran kovalevy, joka on täynnä noita. Ja nyt mä sain sulta sen yhden, missä oli vajaa tera. Joo. Mä en oo vielä sitä kopsannut itselleen. Ei, kyllä se oli mun mielestä, niin, ei ollut ihan täynnä. Se ei ollut vielä täynnä vielä. Joo. Sille. Joo. Niin, tosiaan. Kyllä sitä matskua siis alkaa olla jo jälkeen. Mulla on 2400 about muistaakseni taisi olla näin. Niin siis sitä mä just, että on niitä pakko olla enemmän kuin 1600. Joo, se oli ennen sitä edellistä patchia. Joo. Että
mä en nyt tiedä mikä se tarkka lukema oli, mutta niinku kyllä mä sanoisin, että niinku siis on niinku lähemmäs 3000 on kyllä niinku. Mä voin tarkan luvun sanoa sitten, kun noin myöhemmin lähetyksessä vaikka tsekata sitä. Joo. Niin, no mikä sun parhaimpia niinku VHS kokemuksia tässä niinku lähiaikoina nyt on ollut? Mitä sä oot kattellut? No lähiaikoina mä oon nyt kattellut Freddy-elokuvia, siis Nightmare on Elm Street-elokuvia. Tää oli se, mistä me huomautettiin sitten tässä chatissa, että hei, mitä vittua sä näitä katsot? Näitä on leikattu ihan saatanasti, niin kun, et sä tajua näistä mitään. No se oli varsin hyvä analyysi, koska kun mä katsoin niitä, niin sanotaan, että ykkösestä vielä tajus, mutta kakkonen, no, kolmonen, niin, kakkonen, kolmonen, nelonen, ne oli niin kuin aivan siis niin kuin sanotaan leffan puolivälissä eteenpäin, niin ei siinä tajunnut mitään mitä tapahtui, koska kaikki oli leikattu, siinä vaan hypittiin randomisti kohtaisesti. Katos hahmoja, kun ei näkynyt, että kuoliko ne. En tiedä mitä tapahtui. No. Vitonen ja kutonenhan nyt on ihan, siis ne on muutenkin niin paskoja ja sekavia, että ei niitä tarvitsisi edes leikata. Niin. Mennään tuohon, pysähdy tuohon. Joo. Niin. Joo, mutta niin tosiaan mennään kohta tankkaamaan, ei siinä mitään. Mutta niin kuin sanon vielä se, että sullahan on työn alla nyt. Mikä? Joo, nyt mulla on työn alla sitten Freddyn painajaiset, koska Villellähän oli nämä kaikki Suomessa julkaistut 8, kun niitä oli VHS. Kyllä. Se on kaikissa 2 jaksoa, niin nyt mä ajattelin, että nyt mä oon katson ne. Joo. Ja mä oon nyt 2 jaksoa kattonut ja siis täytyy sanoa, että nyt ollaan siis syvemmällä. Kaksi kasettia. Eli 4 jaksoa. Yllättävän syvällä suossa niin kuin nyt, että en odottanut, että aivan näin luokatonta materiaalia olisi. Joo, mä katoin synkronoituna. Me tarkoitetaan synkronoitulla katsomilla sitä, että niin kuin ei olla samassa paikassa, mutta niin kuin chatataan siinä samaan aikaan. Tiedätkö, kun katsotaan samaan aikaan jotain juttua, niin mähän katoin sen ykköskasetin kanssa. Ja mä en ole ikinä katsonut Freddyn painajaisia. Ja tosiaan niin mä voisin kyllä sanoa, että niin kuin se oli kyllä hyvästä syystä, koska tämä oli todella... Todella huonoa viihdettä kyllä tämä Freddyn painajaiset osa kasetti 1. Ja ilmeisesti sama meno jatkuu sitten. Kyllä ainakin kasetilla 2. Mm, kyllä mä katon kanssa. Hyvä, olen hengessä hyvä. Mukana kyllä tässä ihan varmasti ja näin poispäin. Mutta niin kuin... Se on hienoa, että meillä on tämmöinen anonyymit VHS-katselijat chat, niin missä me voidaan tukea toisiaan tämän vaikean harrastuksen keskellä. Että tämä ei ole helppoa ja se ei tunnu hyvältä aina, mutta niin kuin... Voimia, rohkeutta. Mikäs se kans oli se, mikä oli sulla oli se vaikeet vuodet? Mitä sä kattelit silloin? Katsoitko sä 2.4 vai? Joo, mä katsoin kaikki seasonit 2.4. Niin. Ne ei ollut kyllä VHS. Niin. Se oli kyllä raskasta. Tämä oli vaikea vuosi. Siis mä katsoin kaikki X-Files. X-Files? Vittu, siinä on varmaan parisataa jaksoa. Se oli ihan hirveä urakka. Joo, mä en oo sentään tohon lähtenyt ihan kyllä, että niinku kattelis... No, mä oon tietysti Star Trekkiä kattonut. Mä oon kattonut kaikki Star Trek The Next Generation. Se on hyvä sarja ja Original Series se on kattonut ja näin pois päin. Että sitä niin Voyageria et ole vielä kattonut, mutta mä oon suositellut sulle moneen kertaan. En ole vielä katsellut Star Trek Voyageria. Siis jos siitä tulisi semmonen niin hyvä versio niin TNGstä, niin siis mä olisin paljon mieluummin menisin katsomaan semmosella versiolla. Ehkä joskus vielä tulee. Hei, me pysähdytään tässä just nyt, mutta jatketaan kohta. Juttua sitten. Yes. No niin, täällä ollaan taas ja siellä on meidän mestari perunaa on ladattu autoon, kuule. Juu, siellä on montako laatikkoa, mä en edes kerinyt laskea. Laskitko sä? En, näytä kätkeä. Kyllä siellä on. 8 on täällä, mitä perässä? Paljon? 8 on täällä. 8 on perässä, joo, kans. 16 laatikkoa. Seitsemän tässä kuin toi viime. Niin, mutta nämä onkin sitten isompia laatikoita kuin noi juustolaatikot. No. Että niin kun, kyllähän tässä on sitten kasettia jos toiset. Että noin, kyllä. Mutta joo, varmaan pitää lähteä liikenteestä. Kerätään ajoissa lähetykseen sitten. Onko siinä mestarilla? Ohohoho, siellä on vähän. On sitten muutama laatikko taas VHS. Ui, nyt ollaan menossa takaisin. Ui, takaisin Tampereelle sitten vähän unboxaamaan. Eli idea nyt tässä lähetyksessä on se, että Matti tulee mulle kylään ja me roudataan nää kasetit meikäläisen kämppään ja sitten vähän katsotaan semmonen sneak preview, että mitähän näistä laatikoista oikein löytyy. Että sitten tästä eteenpäin tietysti mä teen samaan tuttu unboxer tapaan aina jakson per laatikko, niin availen noita, mutta niin kuin tänä iltana niin kuin sitten katsotaan vähän, muutamia otetaan per laatikko ja katsotaan mitä niistä löytyy ja puhutaan paskaa ja
semmonen olisi niinku tämän illan ohjelmassa sitten, että aletaanpa sitten hommiin. Jee!